Tervetuloa RTV-ohjelmasarjaan Juhan juttusilla. Minä olen Juha Pennala ja vieraanani tällä kertaa on Niko Hosion-Aho. Tervetuloa, Niko. Kiitoksia. Mukava olla täällä. Hienoa, että pääsit tulemaan ja uteliainen tässä kuuntelen, että mitä meillä tässä syntyy. Mitäs haluaisit esitellä itsesi? Joo, mä voisin esitellä vähän itse, että mä oon 24-vuotias, jotain 3 vuotta ollut tämmöisellä henkisellä polulla. Mä voisin tähän pitkän litanian ruveta kertomaan omaa traumatyöskentelyä ja kaikkea, mutta sitten mä koen, että ne ei omalla tavallaan enää ole osa mun tarinaa, että mä oon hyväksynyt ne ja mä päätän jättää ne pois. Et se on ollut sellaista tietynlaista irtipäästöä tässä ja erinäisten tapahtumien ja juttujen myötä on tullut niin kuin 3 vuotta semmoinen henkinen kokemus, koin tosi voimakkaan yhteyden ja sellaisen jumalallisen läsnäolon ja hoksasin silloin ensimmäistä kertaa, että hetkinen, että mähän on mun mieli. Että mulla on tunteet, mulla on keho, mulla on mieli, mutta mä en ole mun mieli ja mä pystyn. Mä olin aika tosi matalissa energiassa ja mä huomasin, että hetkinen, että mä pystyn oikeasti muokkaamaan itseä. Mä pystyn oikeasti muokkaamaan näitä omia uskomuksia, että mihin suuntaan mä lähden menemään ja miten mä lähden kehittämään itseä. Ja se on ollut aika intensiivistä menua viimeiset 3 vuotta. Psykedeelit on kulkenut voimakkaasti matkassa. Eli sun tarina on tässä avautunut viimeisen 3 vuoden aikana henkisyyden puolella. Kyllä. Mikä sun käsitys on tällä hetkellä, että kuka sinä olet? Se on aika laaja käsitys. En oikeastaan tiedä, että kuka hemmetti mä oikeasti oon. Että se on niin kuin oikeastaan mä uskon, että me ollaan kaikki yhtä. Ja se meidän Jumal-yhteys, niin se on täällä meidän sisällä. Et se on niin kuin semmoinen, oma minäkuva muuttuu kyllä niin kuin ihan päivä päivältä. Et joka päivä pystyy aloittamaan puhtaalta pöydältä ja pystyy lähteä menemään uutena ihmisenä. Pois lukien sen, että niin kuin menneisyys, niin sille ei ole mitään väliä oikeastaan. Et on oikeasti vain tämä hetki tässä, missä ollaan. Et se on niin kuin, se on hienoa ja se on käsittämätöntä. Se on oikeastaan semmoinen iso mysteeri, mitä ei pysty selittämään. Tuossa ennen nauhoitusta kysyin, että koetko olevasi tähteläinen, niin siihen vastasit kyllä, niin mitä se tarkoittaa sinulle? Joo, mä koen, että mä oon jostain tuolta tähdistöstä, jostain toiselta planeetalta tullut tänne niin kuin auttaa ihmiskuntaa tässä heräämisessä. Ja mä uskon, että tällä hetkellä ollaan todistamassa just maailmanloppua, että tämä vanha maailma sortuu ja tulee se uusi maailma, noustaan korkeimmille tietoisuuden tasoille. Ja tämän kuuluu tapahtua ja on tullut itse tänne sitten henkistä kasvua tekemään itteni kanssa ja samalla nostaa sitä kollektiivin värähtelyä. Joo, tuo tuli ytimekkäästi. Joo. Millä tavalla nostat kollektiivin värähtelyä? Nostan kollektiivin värähtelyä sillä, että käyn omia traumoja läpi. Puhdistaa sitä omaa energiakenttää ja pidä omat ajatukset mahdollisimman puhtaana. Et siinä on sellainen tietynlainen vastuullisuus, kun alkaa luomisvoima kasvaa, että minkälaista energiaa mä jaan. Jaanko mä sellaista likaista energiaa vai jaanko mä sellaista energiaa, joka on oikeasti pyyteetöntä ja tulee mahdollisimman puhtaasti niin kuin omasta itsestä. Sitten kun alkaa itseä rakastaa enemmän, niin se ulkomaailma alkaa heijastaa sitä rakkautta myös sitten ihan samalla tavalla. Et mä uskon, että kun itseä puhistaa, niin sitten se maailma muuttuu siinä ympärillä. Ja niin se on kyllä muuttunutkin, että on vetänyt puoleensa ihan huikeita ihmisiä, hienoja tapahtumia ja ihan käsittämättömiä juttuja. Universumi on kyllä ihmeellinen paikka. Joo. Puhuit tuosta, että sulla on käsitys tästä ykseydestä. Onko se tullut näiden kokemusten kautta? Joo, se on tullut noiden kokemusten kautta ja sitten olen päässyt niin kuin ihan meditaatiotiloissakin niin päässyt sellaisen tosi voimakkaan ykseyden tunteeseen, että on vaan se yksi ja sä oot kaiken kanssa yhtä, että ei ole erillisyyttä meidän ihmisten tai esineiden välillä, että me ollaan kaikki vaan energiaa. Joo, näihin kuuluu varmaan tällainen korkea värähteisyys tai korkeatasoinen tietoisuus ja vastaavaa, että tämä vastuullinen joku siitä omasta elämästä ja kaikesta. Eli että se mahdollistaa sitten nämä kokemukset. Kyllä. Kyllä. Ja sitten mä haluan sanoa justiinsa niin kuin katsojillekin vinkkinä, että ihan kaikelle antautuminen, mitä siellä kehossa on niitä tuntemuksia, niin siellä on yleensä viestiä. Että mieli ja keho on niin voimakkaassa yhteydessä, että kun siellä on jotain kiputiloja, niin kannattaa tietoisesti tutkia sitä kipukohtaa ja antautua sille. Sieltä voi nousta jotain juttua, sieltä voi nousta itkua, surua, vihaa, naurua, jotain patoutuneita juttuja pihalle. Ja sitten kun niitä vapautetaan, niin siihen tilalle tulee sit uutta energiaa, puhasta energiaa. Toi tuossa esiin myös, että
sulla on tällainen nikki, minkä kautta sä vaikutat. Joo. Kerrotko siitä lisää? Joo, se on tosiaan ollut, mä oon YouTubeen tehnyt videoita, sellainen nimi kuin Universaaliko 888. Niin sieltä löytyy tosiaan, mä oon vuoden ajan tehnyt sinne kaikkia henkistä pätkää, henkistä videoa. Siellä on muutamia meditaatioita ja kaikkea tällaista. Ja sitten on tosiaan Instagramissa sama Universaaliko, ja siellä tosiaan jaa aika julkisesti kaikkea päristelen menemään semmoisessa omassa ihanassa rakkauskuplassa. Ja ihmiset kyllä tykkää siitä, että kun jakaa hyvää energiaa someen, niin se hyvä energia luonnollisesti sitten tarttuu. Sitten mulla on lähtenyt tuon Marianne Kiukkosen kanssa yhteistyöt käyntiin, sen kanssa ollaan vetämässä noita seremonioita ja viikonloppuja. Meillä olikin nyt viime viikolla, tällä viikolla torstaina loppiaisena oli sellainen tapahtuma, päiväretriitti, ja siellä vedettiin, sitten mä vedin hyvä ystävä Antin kanssa rape-seremonia siellä, ja nyt ne lähtee meillä viikonloput pyöriin, että semmonen sivu kuin ryhti66.fi, niin sieltä löytyy aina informaatiota, että mitä on tapahtumassa ja mitä tulee. Meillä on paljon kaikkea hyvää suunnitteilla, just sitä, että pääsee ihmiset kääntymään sisäänpäin ja pääsee kohtaa itseä ja löytää sitä rauhan tunnetta ja rakkauden tunnetta sieltä sisältä. Joo, mitäs onko tämä ikähaarukka näissä sitten minkä tyyppinen on? Tunnetko paljon tällaisia vastaavia nuoria? Joo, siis se ikähaarukka on ihan niin kuin, mä koen, että paljon on nuoriakin henkisellä polulla, mutta sitten on paljon myös vanhempia ihmisiä. Et se on kyllä aika laaja. Et on ihan kyllä niinku jostain 16-vuotiaasta alkaa jo kiinnostusta olemaan, tulee laittaa jotkut nuoret viestiä, että hei, henkimaailman jutut kiinnostaa, sulla on tämmöistä täällä ja mulla on tämmöisiä kokemuksia ollut täällä. Ja sitten on taas, että saattaa tulla joku 60-vuotias mummeli selittää, tai 70-vuotias mummeli, hän on kans täällä mestoilla, että täällä tapahtuu kans. Et se on kyllä tosi laaja ja se on hienoa rikkautta kyllä. Joo, mutta nuorena niin todennäköisesti kosketat nuorempia helpommin. Kyllä. Ja sitten itsellä, mikä on se tausta, mä sen verran avaan siitä, että aika voimakas huumetausta on ollut ennen, niin paljon on ollut niin kuin apua voinut antaa sit sellaisille ihmisille ihan vaan Instagramissa niin kuin viestien välityksellä pelkästään tsemppaa ihmisiä, että hienoa, että sä oot päässyt tuosta, hienoa, että sä oot nostanut energioita ja sitten on voinut luoda heillekin, että hei, sulla on oikeasti mahdollisuutta, että se on vaan se sun mieli, mikä luo ne uskomukset siellä ja siitä kyllä pääsee yli. Joo, että sä oot tavallaan niin kuin koodannut se oman mielesi ja voittanut. Kyllä, mutta aina sieltä löytyy jotain. Ja aina pysyn semmoisena oppilaan kengissä, ettei tuu semmoista, terveellä tavalla voi olla ylpeä, mutta sitten kuitenkin pysyy semmoisessa oppilaan kengissä, niin voi aina oppia uutta. Että ei ole periaatteessa koskaan valmis. Ymmärsinkö oikein, että sä tuot esiin sitä, että se nostamalla tietoisuutta, niin on se keino päästä eteenpäin? Kyllä. Ja sitten kun tietoisuus kasvaa, niin universumi, henkioppaat, enkelit, ne antaa ihan kanavointena välillä just sulle ihan selviä ohjeita, että mitä kannattaa tehdä ja miten kannattaa puhua itselle. Et jos vaikka meditoi, niin siellä, puhuuko siellä semmoinen negatiivinen ääni vai puhuuko siellä semmoinen ääni, joka tulee lempeydestä, rakkaudesta ja sydämestä, niin se on hyvä ottaa aina huomioon. Joo, eli aina on toivoa päästä eteenpäin. Aina on toivoa päästä eteenpäin. Ihan sama missä tilanteessa tai jamassa on, niin aina on toivoa. Että se valinta on vaan ihmisellä itsellä, että haluatko se oikeasti lähteä sieltä pois. Joo. Puhuit tuossa, että tässä olisi niin kuin maapallolla käymässä jokin tällainen vaihe. Tai miten sä sitä kuvailitkaan tuossa? Maailmanloppu. Joo. Mitä tarkoitat sillä? Joo, se on mielenkiintoinen. Mä oon itse lestadiolaisperheestä lähtöisin ja oon kieltänyt ihan niin kuin kaikki uskonnot ja kaikki silleen, että ei ole mitään jumalia olemassa ja tälleen. Ja sitten se kuitenkin itselle avautui myöhemmin tosiaan toi. Ja se on niin kuin kaikki, mitä täällä tapahtuu, tämä hulluus, niin kuin omalla tavallaan hulluus, että meinaa tulla vähän niin kuin pakkopiikkiä tänne ja ihan tällaista niin kuin mä koen, että se on just sitä pimeyttä, mikä on pitkään hallinnut ja se tekee nyt ihan kaikkensa, se tietää, että se on häviämässä ja me ollaan tultu justiinsa sillä omalla värähtelyn nostelulla, niin me tullaan kaatamaan se pimeys ja tämä maapallon kollektiivi tulee nousee just sinne tosi korkeisiin energioihin ja sitten meillä tulee varmasti aukeamaan henkiset kyvyt ihan niin kuin ultimaattisella tasolla ihan kaikille ja
Sitten mä uskon, että tämä on tapahtunut Atlantiksen aikana joskus aiemminkin, ja sitten sieltä ollaan romututtu justiinsa alas. Ja olikohan se niin kuin, että 25 vai 27 000 vuotta on menty silleen alempana, ja nyt ollaan justiinsa, mä en ole ihan varma, että oltaisiko siinä pisteessä, että ollaan jo sen rajan niin kuin yläpuolella, että ollaan jo siellä valon puolella. Että nyt se vaan niin kuin lähtee nousemaan sitten ylemmäs ja ylemmäs. Joo, no kuulostaa hyvältä. Eli uskot vahvasti tulevaisuuteen. Kyllä, uskon vahvasti tulevaisuuteen. Että tällä hetkellä yhteiskunta luo semmoisia uhkakuvia, että sulla ei ole mitään mahdollisuutta menestyä täällä. Alkaa näyttää siltä, että toi talousjärjestelmä romahtaa, bensaa hinta kasvaa. Kaikkien hinta alkaa pikkuhiljaa kasvaa ja meitä laitetaan ahtaammalle. Mutta mä itse uskon henkilökohtaisesti siihen, että ihan sama minkälainen lama-aika tulisi tai ihan sama minkälainen romahdus tulisi, niin jos sä oikeasti uskot siihen, että sä elät vaikka runsaudessa ja rakkaudessa, niin silloin sä elät. Että se on niinku universumin laki, että sä vedät sitä puoleen, mihin sä uskot. Ja mä oon lukenut justiinsa, mikähän se, mä en muista nyt sen kirjan, niin vetovoiman laki. Joo, niin siinä sanottiin justiinsa, se oli itselle sellainen hyvä viesti, että ihan sama mitä tapahtuu, niin justiinsa lama-aikoinakin sellaiset ihmiset kautta sielut, jotka on tiennyt sen vetovoiman lain, ne on vetänyt koko ajan sitä runsautta puoleensa, vaikka olisi mitä tapahtunut ympärillä, vaikka kuin kaatusjärjestelmät ja kaikki, niin jos ne vaan uskoo siihen ja pysyy siinä energiassa, niin sitä on loputtomasti universumissa, sitä tulee sitten. Joo, sä puhut paljon energioista. Joo. Haluatko avata aihetta vielä laajemmin, enemmän? No ihan yleisesti, että on korkeata energiaa ja matalaa energiaa. Ja sitten itse käytän justiinsa energioita niin kuin työkaluna. Että mä pystyn, vaikka jos minussa on jotain matalaa energiaa, niin mä pystyn pelkästään sillä, että mä sanon niin kuin tietoisesti, jos mulla on tässä vaikka kipukohta tai joku sellainen, joka luo semmoista ärsyttävää tunnetta tai jotakin sellaista, kohtaa sen ja sitten käyttää kiitollisuutta. Kiitollisuus on ihan valtava avain ja just se itsensä hyväksyminen, niin niillä pystyy nostamaan tosi voimakkaasti energioita. Et kiitollisuushan on niin tosi korkea energia, samoin kuin rakkaus. Kun rakastaa itseä ja on kiitollinen ihan kaikesta, siunaa ruokaa. Ja totta kai se ei aina kiireen keskellä, jos olet oikein nälkäinen, niin saattaa mennä ja syö sitä. Ai niin, siunaus. Siunaa ruoaa, että ne kasvattaa kaikki tollaista, että mitä kiitollisempia ollaan elämästä, niin sitä enemmän siihen tulee sitä hyvää. Sä tunnut tosi niin kuin tällaiselta kypsältä. Miten sä oot, niin kuin, miten tämä on mahdollista? Muistaaksä jotenkin sun vanhoja asioita tai koet sä olevas niin kuin vanha sielu? Joo, koen. Tosi vanha. Et se on hämmentävä, että aina kun mä keskustelen jonkun kanssa, niin sitten kysyy, että minkä ikäinen sä. Sitten mä sanon, että 24. Niin kaikki, eli mitä? Et mä luulin, että sä oot yli 30. Kyllähän mä nyt näytän niinku fyysisesti vähän vanhemmalta ja sit mä oon henkisesti koen, että mä oon aika kypsä. Kypsä, että oon ottanut silleen niinku tosi hyvin vastuuta omasta elämästä ja omista tunteista ja ajatuksista, että se kasvattaa. Ja sit on, niinku koen, että on vanha sielu, että menneitä elämiä on paljon. Joo. Onko sulla alkanut niitä nousta esiin? Joo, se on mielenkiintoinen tarina. Mä uskon, että mun edellinen elämä on justiinsa Yakuza-jengissä Japanissa. Kaveri, jonka kanssa on tosi voimakas yhteys ollut lapsuudesta asti, ollaan tuolla Nivalassa asuttu, yksi Joonas. Ja hän sitten rupesi pikkuhiljaa, kun meillä alkoi molemmilla tuo henkisyys avautua, niin hän alkoi pikkuhiljaa selittää, että hän näkee sellaista tietynlaista unta aina, että siinä toistuu se sama juttu ja samat ihmiset ja näin. Ja se ei se ole ujo poika, se ei sitten uskaltanut kertoa sitä vielä. Sitten se lopulta kertoi se, että hän näkee tiedätkö, semmoista unta, että me ollaan Yakuza-jengissä Japanissa, ja me ollaan japanilaisia siinä, sä oot se toinen ja me puhutaan japania siinä toisille ja me ymmärretään toisiaan, että sä oot sinä siinä. Sitten tulee pomo ja sanoo, että täällä on ylilastia, että keikka pitää heittää vielä ja lähdetään tekemään joku ylityökeikka, jotain huumehommia tai vastaavaa. Sitten me ollaan jossain hallissa, lapataan rekka-auton perään niin sitä tavaraa, niin sinne tulee joku toinen moottoripyöräjengi tai joku toinen jengi moottoripyörillä. Se osaisi Googlesta näyttää ne moottoripyörät, ysäriluvun moottoripyörät, ja ne rupeaa ampumaan, mä lähden juokseen ja mä kuolen siihen johonkin luoteihin, ja sitten tapahtuu iso räjähdys, ja sen jälkeen se uni loppuu. Ja sen jälkeen, kun se kertoi sen unen, niin se ei ole ikinä enää nähnyt sitä. Siitä on nyt joku 2,5 vuotta, kun se kertoi. Joo, eli näitä on noussut myös toisten ihmisten kautta. Mä uskon, että mulle avautuu enemmän vielä menneet elämät, mutta sitten on intiaanielämiä kanssa. Että se on jonkun sortin poppamies on jossain elämässä ollut. Että
Joo. Se kulkee tässä elämässä just tuo lääkesamanismi vähän silleen veressä, niin sen kyllä huomaa, että se tulee jostain niin kuin ihan intuitiivisesti. Että. Kyllä, niin että osaat paljon enemmän kuin voisi kuvitella, että pitäisi osata, että se tulee jostain. Se tulee jostain. Joo, eli sulla on paljon vanhoja tuttuja. Joo, kyllä. Ja niitä mahdollisesti nousee lisääkin. Ja joo, varmasti nousee. Sitten toinen on toi Marianne justiinsa, niin sen kanssa on just niinku, ihan niinku joku sielusisko. Et heti kun ollaan nähty, niin synkkaa vaan ihan niinku täysillä. Ja ikäero on kuitenkin, että Marianne on yli 50 ja minä olen 24. Tuntuu niinku siinä edes mitään ikäeroa. Et ihan sellainen lapsenomainen yhteys löytyy. Koet sä, että täällä on muitakin tähteläisiä? Kyllä koen. Että täällä on niinku, mä en ole hirveänä perehtynyt niihin, että mitä kaikkea tähteläisiä täällä voi olla. Mutta kyllä sen näkee niinku pelkästään ihmisen niinku siitä kropaasta ja kasvon piirteistä, niin pystyy energeettisesti tunnistamaan justiinsa, että hei, tämä on jostain ja tämä on jostain kanssa. Sitten täällä on myös maasieluja justiinsa, jotka on ollut tällä planeetalla. Et ne on sitten semmoisia vähän sellaisia maa-ihmisiä mun mielestä. Joo. Se on toki oma näkemys. Joo, joo. Ootko ollut monellakin planeetalla? Tätä en osaa sanoa. En tiedä, mutta uskon vahvasti, että olen varmasti ollut niinku useammalla planeetalla. Mistä tunnistat nämä tähteläiset, että joku on jostakin suunnasta ja toinen toisesta suunnasta? Se energia on erilainen. Semmoinen uniikki energia. Me ollaan kaikki ihan hemmetin uniikkeja, niin sen tunnistaa siitä uniikista. Se on uniikki, mutta erilainen. Joo. Sitten tähteläinen on just siinä on vähän semmoista tietynlaista tähtipölyä, hieno energia, jotain semmoista. Jotain sellaista tosi uniikkia. Mitä senkelit? Joo, niihin on alkanut tulemaan ihan lähiaikoina niin tosi voimakas yhteys. Et ne on niinku, ihan tulee niinku, pystyy niinku pyytää apua. Ja ne muuten kuuntelee oikeasti, että jos sä pyydät apua vaikka enkeleiltä, että hei, mä pyydän teiltä apua vaikka tähän juttuun. Ja sitten jos sä luotat oikeasti siihen, niin ne muuten oikeasti auttaa. Mulla on muutamia kertoja ollut justiinsa, että menee johonkin tiukkaan paikkaan, mä oon pyytänyt just enkeleiltä vaan, että hei, mä otan nyt teihin yhteen, mä kutsun tähän mun henkioppaita ja enkeleitä ja mä pyydän teiltä apua tähän, mä luotan teihin ja sit jättää se asia siihen. Sit sen jälkeen, että sehän meni ihan nappiin, että ne auttoi. Et ne on kyllä, suojelusenkelit ja enkelit on meillä ihan kaikille ja niitä on kyllä pilvin pimein tällä universumissa. Näet sä näitä myös vai tunnistatko energioita vaan? Tunnistan energioita ja sitten monesti meditaatiossa niin tulee tosi voimakkaasti, saattaa tulla joku valo-olento tähän ja tosi korkea energia. Silloin tietää heti, että nyt tässä on joku. Sitten sen tuntee monesti, että kehossa tulee sellainen tosi voimakas, sellainen lämmin ja hyvä fiilis ja tulee sellainen tosi turvallinen läsnäolofiilis kehoon, niin silloin tietää, että hei, nyt tässä on joku. Ja sitten niiden kanssa pystyy keskustelemaan. Luottaa siihen yhteyteen ja mitä puhtaampi se yhteys on, niin sitä selkeämpää viestiä sieltä tulee. Tosi syvässä meditaation tilassa niin pystyy ihan suoraan keskustelemaan niiden kanssa. Joo. Oletko pyytänyt niitä tähän lähelle vai onko se sellainen tapa, minkä sä oot huomannut, että he vaan tulevat hyvin lähelle? Joo. Mä oon huomannut, että ne tulee ihan itsekseen. Et esimerkiksi kun mä tein YouTubeen, tein just sinne mun kanavalle hengitysharjoituksia, niin siinä oli aina, että ne tuli ihan niin kuin, että mä en pyytänyt enkä mitään. Niin laskeutui just niin kuin tunsi, että tuli tosi voimakkaat energiat tavallaan siihen kaveriksi tekemään. Ja sitten sä toimit itse periaatteessa vaan kanavana siinä. Että joo. Oletko kanavoinut? Hyvin vähän. Mutta joskus voisi kyllä ihan kokeilla mielenkiinnosta, että rupiaisi kanavoimaan. Kokeilee saamaan jotain informaatiota tai jotain. Joo. Koetko, että kanavoit energioita? Joo, koen, että kanavoin energioita. Missä tilanteissa? No oikeastaan ihan joka tilanteessa. Sille, että aina tulee jostain sitä energiaa, jostain ylempää tulee sitä energiaa ja ohjausta, miten sä toimit. Ja sitten mitä läsnä olevampi sä oot, niin sitä puhtaampaa se energia on. Koet sä sen suunnan, mistä nämä energiat tulee, jos ne tulee ylhäältä? Tuo on haastava. Ne tulee jostain tuolta ylhäältä. Joo. Koet sä tsakroja? Joo. Ne on ihan, justiinsa tässä on ollut, niin kuin mulla oikeastaan avautui ensimmäisenä, niin sydänsakra, kurkkusakra, kolmas silmä ja kruunusakra.
Et mä olin alussa ihan auki ylhäältä ja mä olin sellaisessa psykoosin kaltaisessa tilassa. Niin kun, mä en ollut yhtään maadottunut ja mä koko ajan, että vittu nyt flippaa. Ja ihan niin kuin semmoisessa, mä jossain metässä kävelin, että huhhuh, että mä en selviä hengissä. Ja mä tein pahimpina aikoina töissä, niin tein semmoisia ympyröitä maahan pyöritin, että kirous jää tähän. Ja mä ajattelin, että mä oon kirottu. Ja totta kai mä silloin olin, kun mä uskoin siihen, että mä oon kirottu. Ja sitten se lähti pikkuhiljaa, niin mä että hetkinen, että mun pitää oikeasti maadottautua. Että mulla tuli muutamassa energiahoidossa just silleen, että hei oikeasti, että sun täytyy maadottua. Ja sitten kun mä oon ollut vähän semmoinen pilvissä liite ja Veikko, että mä tykkään tiedätkö, korkeista energioista. Mä rakastan niitä, kun oot semmoisessa ihan rakkauspöllyssä ja pääsit luonnollisesti semmoisen ihan käsittämättömän rakkaan. Heilut menemään vaan, mutta nyt on ollut niin viimeinen pari kuukautta. 3-4 kuukautta, niin tosi voimakasta, niin kuin, että mua vaan ohjataan maadottautuu. Ja mä teen sitä ihan tietoisesti, että tästäkin kun mä kävelin tänne, niin mä tietoisesti keskityn vaan jalkojen tunteisiin, että mitä siellä tapahtuu, mitä jalkojen alla tapahtuu. Ja silloin kun me ollaan maadottuneita, niin silloin meillä on, niin kuin mä koen, että meillä on mahdollisuus päästä käsiksi korkeampiin energioihin. Että vaikka kaikki mitä tapahtuu, niin silti pysyy siinä omassa kehossa ja maadottuneena, niin silloin se homma pysyy hanskassa. Ja minkälaisia tapoja sulla on maadottua? Wim Hofin hengitysharjoitukset. Mä en tiedä, tietääks porukka, mutta siinä otetaan just se 30 kertaa syvää henkeä sisään ja ulos. Sitten puhalletaan kaikki pihalle. Pidätetään joku minuutti, kaksi tai kolme. Sitten otetaan keuhkot ihan täyteen. Pidätetään 15 sekuntia ja päästään pihalle. Tämä aikana justiinsa niin voi visualisoida valoa tänne jalkoihin. Siihen on niin paljon niin kuin omia keinoja. Kaikilla on se oma avain, mikä siihen toimii. Et mä huomasin, että mä yritin justiinsa matkia, että katso YouTubesta jonkun, ja sitten yrität tehdä ihan samalla lailla, kuin se toinen tekee sen, ja sitten se ei toimikaan sulle. Ja sitten tuli yksi päivä, tuli vaan semmoinen, että ohjaus niin kuin aamulla yhtäkkiä, että tietoisuushissi. Et jos mä lasken hissi, kun mä kuvittelen hissi kuuluu sisälle, mä otan henkeä, se nousee tähän, ja sitten se laskee tuonne, ja sitten se jää tänne juurisakraan. Ja sen voi jättää sinne, niin sitten se pitää maadottuneena. Että niitä on paljon tavallaan, että oma mielikuvitus on vaan rajana, että mitä siihen ottaa. Mitä sä tunnet sen maadottuneena olemisen? Mulla on tosi turvallinen olo. Tosi lämmin ja turvallinen ja tosi hyvä olla kehossa. Ei mieli poukkoile oikeastaan mihinkään. Ja sulla on sellainen rauha päällä. Joo. Pystyy vaan olemaan tosi läsnä silloin. Et silloin kun ei ole maadottunut, niin sen kyllä huomaa, että sitä on vähän semmoisessa hälinätilassa ja tälleen. Ja tähän tietysti auttaa just se, että päivittäin vaikka meditoi oikeasti 5 minuuttiakin päivässä, niin se tekee pitemmällä aikavälillä ihmeitä. Me ihmiset ollaan herkällä niin kärsimättömiä, että meidän pitää saada se heti. Mä tunnistan itteni siinä just, että meditoi, no niin ei tämä toimi ja ei tämä olekaan hyväksi. Mutta se vaatii semmoista pitkäjänteisyyttä, että oikeasti ottaa rauhassa vaan ja pikkuaskelilla menee eteenpäin, sitten pikkasen lisää niitä harjoitteita ja muokkaa niitä harjoitteita. Ja mulla on itsellä justiinsa rutiinit, mä aamulla käynnistän, mä ensimmäisenä joon puhasta lähevettä 0,75 litraa, sen jälkeen mä nousee ylös, mä koko ajan keskityn tietoisesti vaan itse, otan kepin käteen ja jumppaan mun kehoa auki. Sitten sen jumpan jälkeen niin mä vedän hengitysharjoituksia ja sen jälkeen mä menen kylmään suihkuun ja siellä tuun tosi läsnä olevaksi. Ja kylmä suihku on tosi tehokas, samoin kuin avanto. Avanto on vielä parempi. Että se kun altistaa itteensä semmoiselle ääritilalle ja sä pystyt siellä olemaan läsnä. Ja sit kun sä teetkin sen heti aamusta, niin se opettaa sun kehua olemaan semmoisissa äärimmäisissä tiloissa, missä on ehkä stressiä ja kaikkea painetta, niin sä pystytkin toimimaan siinä silleen järkevästi ja olemaan justiin läsnä. Joo, mitäs pään yläpuoliset sakrat? Pään yläpuoliset sakrat. Mä en ole lähtenyt niihin tutustumaan, että meillähän aukeaa se, sen mä tiedän, että meillä aukeaa se 12 sakran järjestelmä. Siihen mä uskon, että se aukeaa, että mennään, onko tuolla alapuolella pari lisää ja sitten yläpuolella muutama lisää. Joo. Mut kyllä mä koen niihin yhteyttä, mutta en ole, mä en tiedä nimeltä niitä, että mitä ne on. Mielenkiintoista, mun täytyy ruveta kyllä tsekkailemaan, että minkä nimi, mitä nimityksiä niille on ja mitä energiaa. Mä oon monesti tuntenut sen, että mulla on niin kuin järjestelmä on tuolla jossain alapuolella ja sitten tuolla jossain yläpuolella. Joo, mitään ei pidä, mutta kaikesta voi olla kiinnostunut. Kaikesta voi olla kiinnostunut, kyllä. Mitä sulla tulee mieleen, mikä tässä olisi hyvä tuoda esiin? Rakkaus kantaa. Se on niin kuin, että
tämä on aika hurjaa, mitä kaikki ihmiset käy läpi sisällä ja minkälainen se polku kaikilla on. Että meillä kaikilla on aika syvät haavat ja monilla on tosi rajuja kokemuksia ja tosi isoja hylätyksi tulemisia ja tämmöisiä, mutta rakkaus kantaa aina. Että aina sen pelon takana, niin siellä on rakkaus, jos se uskaltaa vaan kohata. Mitä sä aiot tehdä? Tuleeko susta terapeutti tai valmentaja tai tämmöinen? En osaa sanoa yhtään. Et mulla on justiinsa mulla ollut niin paljon visioita, että mitä mä voisin olla. Kun tuntuu, että voisi olla ihan mitä vaan. Sitten mä oon vaan päättänyt, että fuck it, että mä menen niinku go with the flow. Ja noi on nyt ollut noin rapeseremoniat, ne on pyörinyt jonkun verran. Mä oon itse putkimies ammatilta, että mä teen vielä putkihommia, mutta mä koen justiinsa, että nekin on jäämässä niinku pois. Et se on mukavaa maadotusta ja siellä pystyy luovasti toteuttaa itseä, mutta mä koen, että mulla on niin paljon enemmän annettavaa, mitä että mä käytän energiaa sinne putkimaailmaan. Ja sitten se onkin hyvä justiinsa tässä on vaihtumassa, että alkaa noita retriittejä tulee ja tällaista, niin sitten se pikkuhiljaa omalla painollaan vaihtuu siihen. Sitten kun on täysin valmis päästää irti siitä vanhasta putkimiesmaailmasta, niin sitten päästään siitä irti ja hyppää sellaisiin tehtäviin, että alkaa jakamaan sitä hyvää vielä enemmän. Ties vielä, mitä susta tulee, mutta tämä maadottuminen vaikuttaa tosi isolta jutulta, jota tavallaan tässä viedään myös nyt eteenpäin. Kyllä, maadottuminen on. Se on niinku oikeastaan tärkein tässä henkisyydessä, ainakin itselle, että muista olla maadottunut. Että aina kun avautuu jotain uusia juttuja, niin jos et ole maadottunut, niin sitten se on vähän silleen huhuh, on semmoisessa hälinnätilassa. Että sitten kun muistaa olla vaan niinku läsnä omassa kehossa, niin antaa kaiken vaan tapahtua ja tälleen. Niin. Joo, mulla on tullut viestiä, että tällaisia nuoria tähtäläisiä olisi hyvä saada niinku kertomaan asioista. Ja näköjään se saattaa olla hyvinkin yllättävää, mitä sieltä sitten tulee, mutta mä ehkä jatkan tälle, että jos mä saan suosituksia vastaavista, niin kyllä mä tänne otan ainakin juttelemaan. Ehdottomasti. Mäkin voin heittää, jos tulee jotain vastaan, niin mä voin heittää suositusta. Joo, tässä on sellaista niin kuin tiettyä tuoreuden puhallusta tämä henkisyyden kenttää myös, todennäköisesti aina mukana. Kyllä, kyllä. Miltä se tuntuisi, jos otettaisiin loppusanat? Otetaan loppusanat. Joo, ole hyvä. Kameralle Joo. tai mulle. Joo, mitähän mä osaisin sanoa loppusanoiksi. Pysytään hyviksissä ja uskotaan oikeasti itteen ja sussa on ihan se kaikki. Ihan kaikki, että jos sä vaan uskot itteen, niin silloin sä pärjäät. Ja muistetaan maadottautua. Kiitos. Kiitos. Kiitos.